Pasuri olisi voinut olla vähän pidemmän. Se oli hyvä se vartin tauko. Häh? Hyvä se vartin tauko. Ei mä sano, että mä en ota taukoa. Siis Kun mä katkasin tuon kato kameran, niin voidaan esittää, että oli vartin tauko. Jaa. Mistä mä? Kyllä sä voit ottaa vähän vielä taukoa. Mikä heikompi on kuin se. Sehän just näin. No just näin. Ehkä olisi tullut merkki jalas kyllä tuolla. No olis tullut, mutta toi pasuri ota vähän. Pasuri vähän vasemmalle. Seuraavaksi. Kyllä se on hyväksytty. No mitä hätäisempiäkin nostoja näet, pystytään pidistä siellä ylhäällä. Pohja. Joo. Otetaan taas tauko. Sitten se jatkuu, kun mä oon vielä samassa alla. Joo. Saanut laittua tän ja laittaa tätä toista kautta. Sitten on jälkeen lukko siihen. Niin. Ja näin valuu. Pitäisikö nyt laittaa lukot? Monen lukot oli? 2 ja... Eikö tää ollut tarkempi vaan? 035. 035 2 lukkoa. Tosta tulee taas se. Saadaan se 95 siihen ja sit sä laitoit 2 puolta. No sit tulee vähän päälle kyllä. Se on ihan hyvä. Hyvin lähellä se on, se nyt 200 grammaa. Niin satku. Niin. Vähän yli, niin se on parempi. Ai meinaat merkkaa ja toisen käden tulisi. Mä luotan suhun. Ville psyykkäs mun tulos jo. Ei, mä tykkään sun sisään. Jos sä mokaat, niin mä otan sen. Tää pitäis varmaan jo keskittyä. Näin nyt anna periksi yhtään, kun on nuo lukot sitten. Tää on ehkä vähän huono. Parempi, että vähän päästä pyöriin. Mihin se tulee? Yes, down. Katsotaan saako noin puhdasta. Joutu kyllä rutistaa. Kyllä siinä näkyy yrittää. Joo. Mäkin laitan nyt mankku. Joutu vähän rutistaa. Nyt mä otan kyllä se. Otetaan kello tuon pyöreä. Vittu, tää on kaikki. Oh, syvi. Joo. Vittu tauko. Se voi olla, että se tulisi. Aina tuo hermosto oli vähän hidas herää. Joo, ei tunnu, että olisi vielä. Ihan. Enemmän sillä loppu usko. Sitten se pitää vaan kääntää aina. Kyllä tää vittu tulee. Breikki. On vaan. Sulla on tää X tää valmiina. Nyt ei saa usko loppua sitten. Otat sen vaan ylös. Joo, mä otan ylös. Se jäi. Jäi. Ei vielä. Ensi kerralla. Selvä parannus se sulla. Oli jo. Tuli se melkein puoleen väliin säännä. Tai poloviinasta oikeesti.
25. 2,2 lisää. Mut nyt taisi oikein vettää. En mä lähde nostaa. Se oli ihan vitu Hei, huono. mä saan ton tähän ylemmäksi. En mä lähde tullaan voimiin siihen. No niin, nythän se tulee. Niin tulee jo. Muuten selitykset oli turhia. Jep. Se oli sama. Mä halusin pitää sitä niin kauan kuin pysyy. Sama efekti. Ei oo... Voi kairaa kulmaa no auki tuosta. Sä et oo vielä kehittynyt yhtään viikossa. Ees kiloa. Mitä me nyt tehdään? Ei oo kyllä kehittynyt. Mitä me tehdään nyt? Verrataan sitä lisää. Laittaa lisää painoa. Niin, haetaan lisää painoa. Irrotellaan sitä. Siinä on nyt se satku. Katoppas poika. Mä katon. Älä satuta itseäsi. Ei vittu. Hyvä. Mä en sattu enää. Mä voin kokeilla ihan muiksi. Sulla on ote ihan vituilla. Oliko sulla tarkoituksella oikein tuolla Ei. enemmän? Silti mä nostin. Mä voin kirjoittaa tänne 2. Ei, voi. Ei, voi. Koeta. 2. 100. 100, 1, 100. Sulla ei ole vielä yhtään sun. Sä oot vielä, se pitää 2 kertaa. Voi vittu. No niin, peukut lyö sitten tänne pitkälle vai? Joo. Ja sit vaan nostit. Joo. Nyt oikein. Pitää löytää se keskipiste. Ehkä se oli tasainen ote paras sitten. Kun tää on tämmöstä kovettu. Joka nosto tuntuu paremmalta. Ja vahvemmalta. Joka nostaa tuttuu tohon. Ja vaan oikeeseen eteen. Olisiko siellä yhteen vielä varaa? Ja viimeiseen yritykseen. Jesse Diesel-karhu. Joutu taipuu. Joo. Se oli paskin nosto musta. Tuu sen verran ranteeseen, mä tänään enää nostaa. Wanka! Tässä lepoo saada välillä. Joo, kerro vähän lisää. Meillä puristelijoilla on tapana levätä. 80% reenistä. Sitä tää välillä on. No ei kyllä oo. Vittu mitä taukoja. Minuutti. Siinä. Mikäs se on laji? Mun vasta jännetupi tulee. No tässäkin 495, sitten merkkasi 459. Mulla on 459. Okei. Ei varmaan sitä tarvinnut äkkiä. Aika vaan ihan ylös asti. Tää on periksi nyt. Se kävi jo. En sen takia, että tulee vähän sitä liikettä. Siinä luota itteesi. 459. Ja mä sanon. Mä luotin. Niin mä sanon. Onko 5 liikaa? Kokeillaan vitosta. Se voi olla, että vasuri jää siihen. Otetaan sitten 2,5 kanssa, saadaan sille tulos. Se voi olla parempi. Okei. Tulee ainakin toisteen. Pitäisikö se nostaa? Tää nostaa. No.
Meillä on kaksi Siis jos sä lajia, avaat mitkä toiseen näyttää käden, tätä niin kumpi auki. niistä on oikeesti tossa? Oikein näin. Eikö sit siellä on viivaa rasti vierekkäin, kuka ei jaksa? Aivan. Vasemmalle puolelle vasen käsi mieluusti. Mulla saattaa se joku sakukin laittaa ihan miten sattuu. Musta rauhallinen nosto. Mikä se on? Sillä ettei tuosta nykäisliikettä, teet sit painavamman itse. Se irrotus tulisi rauhassa. Vasuri kokeilla myöhemmin. Oikein ylös. Ei kun tästä tehdään nyt silleen, että sulla on nyt minuutin päästä uusi yritys, siis olet siitä. Ei, ihan sama. Saka Nick. Pistä vitonen lisää. 76. Anteeksi. 7615. Mitä? Tosta toi. 515. Nyt on ennätysrauda. Mulle. Ei tuu tänäänkö päivä. Ei osuu lähelle. Eletko? Seinä. Ei väsytetä nyt vasuri. Kyllä se painaa. Nyt se tuossa koko ajan lähemmät kuin varapaikka. Sanois tuolla. Kun sä jätät tän aina tänne, tuohon pisteen. Vähän kuin ilmaa. Ja ei se kauaa ole. Ihan samalla se, että seinä tulee mullekin ihan just vastaan. Asuri et kokeilee. En ainakaan vielä, kun mä just vedin tuon 76. Vähän oli. Riittääkö vähän ajaa? Näinkö se? Kuuli. Se on video. Kuuli. Se on ihan ilmanen. Vasuri. Joo. Täytyy siirtää koko pakka. Tulee ilman. Nyt sä voit siirtää sitä pakkaa metrin taakse ennen jälkeen. Oi vittu. Ei puhuta takaa kukaan se lapselle. Se on peukku vahvistunut niin vitusti. Ei mä tiedä. Ehkä ei nyt on ollut sitä pelkkoa, että tuo hauki repee. Se oli tossa pari kuukauden aika pitkään vasurissa. Ritsaatti silloin. Ainoa nyt on tulehtunut toi olkapää. Sitten pitäisi tehdä jotain hieroita ligamenttia siihen. Se ei tunnu tämmöisessä, se tuntuu niissä työnnöissä tällä hetkellä enemmän. Joo. Tuntuu se ihan edessä tuossa. Se ei kiertää, koska näin päin eteen aika vahva. Tulehtunut mä veikkaan. Liikaa rasittunut. Lisää. Loppuu taas tauko kesken. Mä otan enää pienet tulokset pois. Ota vaan. Ota vaan. Laita se laji alemmas ja vedetään yksi laji sinne väliin ja kirjoitetaan lajijärjestys. Ei tarvitse siirtää. Oho meni nimet sekaisin.
Tosi 3, 2. Easy money. Se rupesi kyllä jo painaa. No se näytti mun 76. Joo. Hyvä vasurikärkis. Tasan vai? Se pitää punnita. Yes. Jos sä otat ylös. Niin, mä nostan se eka ja Niin. otetaan tämmöistä. Se painaa jo. Ei jäädä jumitään. Näin. Näin eteenpäin. Ei tarvitse. Kato. Asias tuli. Jännitikö sun puolesta? Se on siinä. Joo. Se kokki. Kynnetön. Ei kun peukuttu, mitä sä teet? Ei vittu tää painaa. Annas kun isukki näy. Jotain paikalleen tuo. Tässä. Ylös. Tälleen saadaan nivelet paikalleen ja virallisiin ostoihin. Näin. Tässä on sitä kokkia parataan, niin Ei me tehdä kokki. emme tehdä pitoisin. Ei me tehdä pitoita. Laitetaan siihen Me otetaan nyt tätä. Laitetaan siihen toinen noin. Se on toiseen. Se on ihan saatana korkea se. En mä saa ylös riittää. Siinä ei voi olla mitään tarpeen. Joo, peukuttuna voidaan tehdä. Oliks? Joo. Merkkiä merkkiä. Ihan hyvä mulle. Tossa oli 5. Joku paino siinä. Sitten. 2,5 varmaan lisää. Mennään sun mukana. Mitä sä haluat laittaa? Varmaan toistoja voi otella tossa. Mutta merkkaa sä. Tää on ihan mahdollista. Ei. Ei se nyt on niin justiinsa, kun tää on tämmönen radeeni. Paljon siinä Tässä. Yeah. Viisi, 30. 5, 30. Kato se eli niin paljon, että... Jätetty kaiken maailman. Laitetaan se 6. Koitetaan sillä sarjalla. Kaiken maailman romuihin jalkoihin. Kai te teen nyrkkä. 60. Painotan äskenkin ihan helvetisti. Varmaan toistoja vaikea. Seuraava irti. Ai vittu.
Jäi. Ei tällä sun tää palvelu saada. Tää jäi kokeilemaan. Tää palvelu painaa niin paljon. Te ei anneta oikein vaturille enää arvoa. Se on nyt niin paljon jäljessä. Mä kaiken tuomaroida täällä. Kasi. Oikein on nyt tärkeämpi. Vasuri pumpataan. Sä lähdet veteen. Se uuvuttaa mua. Uuvutit ittis. Eikä ottanut mitään oikeesti pöydällä. Ei mitään. Se vähän onko se siinä vaiheessa se on niin kuollut, että ne muut kädet. Ei nyt kerkis rampaa. Nyt voidaan ottaa maksimit sitten. Vähän säästelin tossa noin. Feikkasin. Mitä me tehdään tänään? Selvitään vasta. Niin, mutta monta niinku. Niin monta kun menee. Monta kertaa. 3 kertaa otetaan 3 minuutin palautus. About. Sattuu näin käsiin enemmän kuin muualla. Sinänsä ihan hyvä. Sitä mä vähän pelkäsin. Siis näihin. Ei niinku forkkuihin edes vaan. Kaikki keskittyy siihen. Pysyykö vielä seinissä? Ota vielä loppuun asti. Ai vittu. Hyvä. Toi sattuu käsiin, hei. Se oli muuten maksimi. Katsoin, jos sulla Ei hirveästi jäänyt varoissa. Ei jäänyt plakkariin yhtään. ei. Saatoin ehkä vähän syyllistyä siihen, että mä oon halunnut semmoista, että mä teen joku 12 ja seuraava 3. Sitten mä en näe sinne paljon hyötyä. Sanoin, että tästä tulee. Wow. Mut nyt kun ei tiistai, vaan keskiviikko, niin tuo maanantai on ihan niin pahana. Tää on vähän pahana. On ihan paskan maanantaista. Käyt niin vähän sen.
Nyt tulee. Tuo oli niin ilkua. Se Seuraava se on niin ruma, että jätetään se ottamatta. No niin, minä suoraan sitä ei kaikki. Nyt paljon yhtään eikä polta. Niin huomasin, sillä erilainen. Sitten se rupeaa painoa. Tää on vähän yritys. Vedä, vittu! Auta! Auta se, että se tulee ylös. Tää on reeni, se voi tirottaa sen perseen. Ei. Ottaa se pohjalukema. Joo. Kutoseksi. Joka tärisee rinnat saatana. Viimeinen 20 senttiä tuli kaikkea muuta paitsi hauitsista. Helppoa. Se kisas. Alkaa tekniikka löytyy. Oliko vielä yksi alle? Niin vitus. Toi sattuu tonne ihan vitusti. Se on sama kuin äsken koko. Joo. Tekniikka. Katoppa videot. Pakko katsoa. Se ei näytä niinku siltä, että se rikkois mitään.